Jälleen kerran oikein hyvää iltapäivää kaikille Konetubin seuraajille. Ja tänne onkin tullut meille aika harvinaista herkkua, eli Ertin 20-tonninen uusi maansiirtokärry. Käydään vähän kurkkaamassa, minkälainen se on. Paitsi että se on komea, niin myös se, että teknisesti fiksusti toteutettu. Käydäänpäs kurkkaamassa. Siitä pientä yleissilmäystä. Vähän pyöräytetään tuosta. Noin. Lähdetäänpäs täältä vähän käymään läpi. Käydään noin varusteet vaikka ensin ja katsotaan sitten vähän mitä muuta tuosta kerrotaan. Vetosilmukkaa, hydrauliikkaa jarruille, kipille tietenkin ja sitten takalaidalle. Ja virtatötteröä, mekaaninen tukijalka. Se on myös ilmajarruilla ja on myös mahdollista saada sitten hydraulisella aisajousituksella. Niitä tässä mallissa ei oo. Toki vaimennus löytyy sieltä. Ja sitten on sorasermiä. Lukollista varustelaatikkoa. Noin. Kiilat, pyörän kiilat. Lokasuojat ja sitten tuo yläosan kurapelti. Alliansen 710 45R22 puokkirenkaat. Pitäis pärjätä aivan loistavasti. Sitten on ADR, aina luotettavat navat 10-pulttisena. Sitten takaa löytyy LED-valoa. Rekisterikirjan telinettäkin, jos sellaiselle sattuu tarvetta jossakin olla. Eipä nyt Suomessa oo. Pulpoivea noi LED-valot sitten näkeekin taakse jotakin, että itsekin, ettei vaan takana ajaja. Ja siellä olisi tämmönen luukku löyty myös tästä. Ja siinä oli ne sylinterit sitten takalaidalle. Käydäänpä kattoo tosta vielä vähän tonne sisuksiin kurkata. Eli tuolta löytyy ne Nurmen kippisylinterit. Tässä vähän vilkastaa napoihinkin täältä ja niin kuin näkyy noi hydraulijarrut sitten. Niin ja se tuossa unohtu sanoa, että seuraavissa näissä uusissa 23 vuoden kärryissä niin tulee sitten tuo jalkalava varustus tulee olemaan niin kuin vakiona. Ja sitten mä lupailin jotakin vähän, että mikä tässä nyt on sitten fiksua. Muutakin, että on tää komea ja kylillä tällä. Niin kurkataan nyt tonne, jos ei tiputa tonne lavalle ensin. Niin kuin näette ulkoa ja sisältä, niin tässä ei ole sellaisia kaikenlaisia jäykkäreitä. Kun on kerran laatutavarasta tehty fiksusti kovasta kulutuskestävästä tavarasta, niin ja vielä järkevästi pokkaamalla, niin sellaisia ei tarvi sitten turhan päitteen. Eli tuossa pohjassa on SSAP Hardox 6 millistä, laidat 4 millistä. Kyllä sitten kestää ihan varmasti pitkään. Ja sitten täällä oli peli on sillä, että tuo keskipiste niin kuin näkyy, niin pikkusen takapainoinen. Jos meinaa tulla vähän juminpoikasta, niin kiipeä sitten paremmin pinnalle, kun tuo etumainen pyörä pikkusen pyrkii nouseen, kun on painut enemmän takapyörillä. Joo. Sellainen paketti se. No joo, sellainen se ja onhan se komea kärry, siitä ei pääse mihinkään, että joka sellaista tarvii, niin siitä on kyllä ihan
aivan loistava vaihtoehto, että saa esittää eriäviä mielipiteitä, jos sellaisia keksii. Ei muuta kuin puhelinta kouraa. Kiitos.